mun mielestä kohtalainen hiihto, että tästä jatketaan ja toivotaan, että kunto nousisi kohiste. Joo, no miten siis väliaikoin siinä kuulin, että siellä menee edellä ja tulee takaa, että miten? No minä en kuullut takana tuleviin, että eellä menee niin kuulin ja yritin tietysti hiihtää vaan minkä jaksan ja ei sillä lailla maalissa vasta tiesi sitten, tai tuossa kun tyttöjä tuli takaa, että sieltä kovaa kyllä ohi tultiin, mutta ihan ok itselläkin. No miten ne välit, mitä kuulit, niin toiko ne mieleen helpotusta vai ahdistusta vai mikä? No mä olin siinä toisena, että se Saksa Fesseli teki keulaa yhä siinä mun eellä, että siihen kuului, että koko ajan oli aika se tasainen. Tasaiset niinku kuntiana tuli, kun matkaa tuli, että tasaisesti pikkuhiljaa tuli, että ei ihan hirveä eroa, mutta kuitenkin oli eroa. Joo, mutta se tunne, mikä siitä tulee, että se menee siellä kuitenkin siihen nähden, että tulee vähän eroa, vai oliko se helpot kuitenkin, että muihin suomalaisiin nähden on ihan mukava vauhti, että no, mitä siinä urheilija ajattelee siinä tilanteessa, kun joku meinaa karata ja muuta kuitenkin no, takana? No, mitä ne vähän sellainen, että se on kuitenkin aika lyhyt lenkki, niin siinä mä yritän keskittyä omaan suoritukseen ja hiittää minkä päälle. Se, että eipä siinä ole sillä lailla, ei siinä auta panikoja, jos kuuleekin, että perässä ollaan saksalaista, että siinä vaan yrittää omaan suorituksen keskittyä. Mites tää viikko?